Joo. Tässä Stihl FS 460 vähän koirareittiä. Piti eilisen jäljiltä, kun oli vähän villiintynyt tuo nurmikko, joka oli puoleen sääreen leikata, niin meni näköjään. Piti tankata ennen kuin pääsi täällä aloittaa kohteessa ja vähän kiristeli paikkoja. Mutta kyllä tästä aloitin tuolla teleskooppisahalla ensin soksista ylempään. Ja heti kun oli ohuempaa, heitti ketju päältä, niin mä vaihdoin raivaussahaan. Toki laitoin teleskooppisahan hampaat paikoilleensa ja itse siirryin raivurille. Ja nyt tästä jatketaan tämän ryteikön läpiste, mitä on tässä merkattu tiistaina ja nyt on perjantai. Niin jatketaan raivuuta pajukot, koivut, kuuset, etc. pois. Talonmiespalvelu@gmail.com ollaan yhteyksissä koira-aitojen teosta pihojen raivauksiin, pihapiirin raivaukseen, etc. Se on moro. Käteisellä edetään kohteessa, kotitalousvähennys, kuittitilaus, sähköposti.